Mun nimeni on Anita Rubin ja mä puhun teille nyt vähän tämmöisen laitteen välityksellä sen sijaan, että olisin paikan päällä. Mun tehtäväni olisi kertoa teille vähän siitä, kuka tai mikä on tulevaisuus. En mä vaan sitä tiedä. Mä tein vähän iso kysymys mulle. Mutta periaatteessa on niin, että tulevaisuudesta ei oikeastaan voi tietää mitään varmaa. Siitä voidaan tietää mahdollisuuksia ja potentiaaleja. Mutta siitä ei voi tietää mitään varmaa tällä hetkellä, koska sitä ei vielä ole. Mutta sitten on aika mielenkiintoista, että miten voidaan ylipäänsä tietää jotain sellaisesta asiasta, jota ei vielä ole. No, jos me ajatellaan vaikka historiaa, ei historiaakaan enää ole, se on ollut. Se, mitä historiasta on jäljellä, on kirjoituksia, puheita, kaiken näköisiä dokumentteja siitä, mitä on joskus tapahtunut. Kaiken näköisiä asioita, joita ihmiset on rakentaneet, taloja, teitä, rakennuksia, kirkkoja, vaikka muuta, kaikki muuta semmoista. Ja se, mitä historiasta voidaan tietää, tulee tulkintana näiden kautta. Eli me käydään läpi kaikkea sitä, mitä siitä on jäänyt jäljelle ja pohditaan sitten historiaa sitä kautta. Ja se tarkoittaa sitä, että ei historiaakaan ole yhtä historiaa, vaan on monta historiaa. On lapsen historia, on naisen historia, on vähemmistöjen historia, on eri uskontokuntien historia, on filosofian historia ja niin edelleen. Niitä historioitakin löytyy monta. Ja koska vaikka niitä on monta, niin se ei tarkoita, että yksikään historia olisi vähemmän tärkeä tai kumoaisi jotain toista historiaa. Se vaan tarkoittaa, että meidän todellisuus on niin monisäikeinen, niin monenlainen, että siitä voi kertoa monta tarinaa. No yhtä lailla myös tulevaisuudesta voidaan kertoa monta tarinaa. Meillä ei siitä ole vielä esineitä jäljellä, eikä siitä ole mitään kirjoituksia. Ainoa, mitä tulevaisuudesta on, on meidän omia unelmia, toiveita, tavoitteita, pelkoja. Ja sitten siinä on kaikennäköisiä strategisia suunnitelmia, mitä me halutaan, että tulevaisuus on, ja mitä me pelätään, että se on. No minkä takia tästä tulevaisuudesta ylipäänsä pitäisi jotain tietää? Toisaalta tulevaisuus on jotain semmoista, niin kuin mä selitin, se ei ole mikään yksiselitteinen asia, se ei ole mikään yksittäinen asia. Meillä on tällä hetkellä tässä meidän ajassa hirveän paljon erilaisia vaikeitakin asioita, joiden tulevaisuutta meidän kannattaa miettiä. Me puhutaan ympäristön ongelmista, poliittisista ongelmista, taloudellisista ongelmista. Meillä on ilmastonmuutos käsissämme ja niin edelleen. Uutisissa tulee jatkuvasti tietoa kaikista niistä asioista, jotka tuntuu menevän pieleen. Harvemmin uutisista kerrotaan niistä asioista, jotka on hyvin. Mutta toisaalta ehkä juuri siksi, että meillä on suuria haasteita tässä muuttuvassa maailmassa. Tässä maailmassa, jossa me tiedetään toinen toisistamme ympäri maailmaa ihan reaaliaikaisesti paljon enemmän kuin ennen. Nämä tuottaa meille haasteita ja sen takia on ehkä hyvä vähän tietää ja miettiä sitä, mikä on, mitä mahdollisuuksia, mitä asioita meillä edessämme on. Toisaalta ihmisellä on aina ollut tarve tietää tulevasta. Se on jotenkin meille luonnollista. Melkein kaikissa uskonnoissa on oma käsitys tulevaisuudesta, oli se sitten täällä maan päällä tai jossain muualla. Useimmissa filosofioissa puhutaan tulevaisuudesta. Perheet puhuu tulevaisuudesta. Vanhemmat tekee päätöksiä ja valintoja, että heidän lapsillaan olisi ehkä parempi tulevaisuus, parempi elämä kuin heillä itsellään on ollut. Tämä on niin inhimillistä ja ihmisille hyvin luonnollista. No millainen tulevaisuus sitten voi olla? No, meillä on erilaisia asioita, jotka me tiedetään tavallaan varmasti tässä. Me tiedetään, että huomenna aurinko nousee, yleensä kevät tulee talven jälkeen, kello kulkee aina yhteen suuntaan, se ei yhtäkkiä käy kulkemaan taaksepäin, se kulkee eteenpäin. On jotenkin varmoja asioita. Yksi varma asia on se, että jos me pudotetaan vaikka pallo lattialle, se putoo alaspäin, se ei putoo ylöspäin, vaan se putoo alaspäin. Nämä on semmoisia tavallaan varmoja asioita meidän elämässä. Eli me puhutaan tavallaan, tulevaisuus voi olla joissain asioissa on todennäköistä. On todennäköistä, että se aurinko nousee huomennakin ja se nousee ensi viikollakin. Ja vaikka puhutaan tästä Mayojen kalenterista ja maailmanlopun ennusteista 21.12. tänä vuonna, niin ei sekään ihan paikkaansa pidä. Kyllä se aurinko nousee sen jälkeenkin, maailmanlopun jälkeenkin. No sitten on erilaisia mahdollisuuksia. Puhutaan siitä, että asiat on mahdollisia tulevaisuudessa. Asioilla on erilainen tavallaan arvo sillä, että miten vahvasti ne mahdollisuudet. Ne riippuu monet meidän päätöksistä ja valinnoista. Jotkut on enemmän mahdollista tapahtua kuin jotkut toiset asiat. No sitten jotkut asiat on toivottavia tapahtumaan ja joitakin me ei haluta tapahtuvaksi.
meillä on semmoisia negatiivisia, pelottavia asioita, joiden me emme halua tapahtuvan. Ja siitä on paljon sellaista kivaa ja mukavaa, jonka me haluamme tapahtuvaksi. No tavallaan ihminen tulee tässä kuvaan mukaan, eli hän alkaa tekemään päätöksiä ja valintoja, minkälainen se tulevaisuus pitäisi olla. Niitä ikäviä asioita pyritään välttämään ja niitä kivoja asioita pyritään saamaan aikaiseksi. Tekemään semmoisia päätöksiä, että se hyvä tulevaisuus toteutuisi, että se huono jäisi toteutumatta. No, joistain asioista tuntuu, että hyvä, jos näin tapahtuu, mutta joitakin pelätään. Joidenkin asioiden tapahtumista pelätään. Jossain mielessä voidaan ajatella, että tulevaisuus seisoo kolmella jalalla. Tulevaisuutta ei voi ennustaa. Ne ennustamistehtävät jätetään ihan omalle ammattikunnalle, ennustajille. Mutta tulevaisuuksien tutkija ei ole ennustaja. Mä käytän ihan tarkoituksella tästä tieteenalasta nimeä tulevaisuuksien tutkimus. Ja tulevaisuuksien tutkija on se, joka sitä tekee. Aikaisemmin puhuttiin tulevaisuuden tutkimuksesta. Mutta on parempi sanoa näin, että tulevaisuuksien tavallaan monta mahdollista tulevaisuutta. Se kuvaa paljon enemmän sitä, mitä me tehdään. Ennustajathan kertoo vain yhden tulevaisuuden, mutta tulevaisuuksien tutkija miettii niitä mahdollisia tulevaisuuksia, joita meillä on edessämme. Se ei myöskään tulevaisuus ei ole ennalta määrätty. Tai mä en halua tietenkään kenenkään uskovan ihmisen ajatuksia tai omia uskomuksia rikkoa tällä. Jos Jumala tietää, mikä tulevaisuus on, niin hän ei ole kertonut sitä meille ihmisille. Eli meille se ei ole ennalta määrätty. Me emme voi tietää sitä, mikä tulevaisuus on. Ja sen takia me voidaan tehdä omilla valinnoilla ja päätöksillä siitä tulevaisuudesta sellainen kuin me halutaan. Se riippuu hirveän paljon siitä, mitä me päätetään ja miten me päätetään. Ja tavallaan siinähän tulee sitten se suuri haaste siinä, että miten me siitä tulevaisuudesta puhutaan. Puhutaan arvoista. Mikä siellä tulevaisuudessa on semmoista, mitä me halutaan tapahtuvaksi? Ja onko se, mitä me halutaan tapahtuvaksi, semmoista, mitä kaikki muutkin haluaa tapahtuvaksi? Vai onko se jotain semmoista, joka joku on eri mieltä, että tämä ei olekaan hyvä asia? Sen takia tulevaisuudesta pitäisi puhua. Pitäisi puhua niistä hyvistä asioista ja miettiä, että miten me saadaan siitä semmoinen, että se olisi kaikille hyvä, ei vaan meille, vaan kaikille. Ei vaan minulle, ei vaan mun perheelleni, ei vaan tälle kaupungille, eikä vaan pelkästään Suomelle, vaan koko maailmalle, kaikille. Ja sehän onkin suuri haaste. Meillä on hirveän paljon semmoisia muuttuvia asioita, liittyy just esimerkiksi teknologiaan, tietoteknologiaan, joita meidän täytyy miettiä. Ja monet asiat liittyy myös poliittisiin päätöksiin ja valintoihin, ja monet näihin eri ideologioihin, uskontoihin ja niin edelleen. Sen takia tämä arvopohdiskelu on niin tärkeää. Meidän täytyy myös miettiä, että kenen tulevaisuutta me halutaan toteuttaa. Onko siinä, mikä meille on hyvä, onko se tavallaan meidän oma valinta, vai onko se, että joku toinen valitsee sen meille? Kuka se päättää, millainen se meidän hyvä tulevaisuus on? Ja silloin siihen tulee myös tämmöinen poliittinen näkökulma. Eli tavallaan, vaikka sana politiikka saattaa monelle nuorelle tuntua aika vieraalta ja oudolta, niin se politiikka ei ole pelkkää puoluepolitiikkaa, vaan politiikkaa on myös se, että me mietitään yhdessä sitä, millaisen huomisen me halutaan, millaisessa maailmassa me halutaan elää. Tavallaan puhutaan myös usein semmoisista asioista kuin tulevaisuuden skenaariot. Olette varmaan törmänneet jossakin tämmöiseen sanaan. Mikä se skenaario sitten on? Ne on tavallaan kertomuksia tulevaisuudesta. Yleensä tulevaisuuden skenaarioita samasta asiasta tehdään 3 tai 4, tai niitä voi olla vieläkin useampia. Ja se tarkoittaa juuri sitä, että puhutaan monista mahdollisista tulevaisuuksista. Riippuu aina siitä, kenen näkökulma otetaan tai mikä näkökulma otetaan esille, mitä asiaa korostetaan, mitä painotetaan, minkälainen siitä tulee. Tavallaan nämä skenaariot ovat semmoisia toisensa poissulkevia vaihtoehtoisia kuvia, kirjallisia kuvia, usein kirjallisia kuvia siitä, minkälaisia vaihtoehtoja meillä on. Ja niiden tehtävä on kertoa meille, että jos me tehdään tämmöinen päätös, siitä tulee tämmöinen seuraus, ja sitten tehdään tuommoinen päätös, mikä se tulevaisuus on. Tavallaan tämmöisiä johdonmukaisia tarinoita siitä, jos tehdään määrätynlaisia päätöksiä ja valintoja, niin mitä niistä seuraa. Ja sen takia nämä tulevaisuuden skenaariot on esimerkiksi yrityksillä ja valtakunnalla, ne voi olla koko Suomelle tärkeitä, tai ne voi olla kunnalle tärkeitä tai kaupungille tärkeitä. Mietitään sitä, millä tavalla
eri päätökset vaikuttaa siihen, että minkälainen tulevaisuus toteutuu ja kenen tulevaisuus toteutuu, kuka valitsee sen. Eli tämä tulevaisuuksien tutkimus on tämmöistä monen eri alueen, monen eri tieteen alan ja tiedon alan, voidaan puhua kouluaineen yhteinen näkökulma, mietitään historiaa, mietitään psykologiaa, mietitään kirjallisuutta. Siinä on hirveän monta eri näkökulmaa, joiden kaikkien yhteinen monta eri vaihtoehtoa voi olla se, mikä tulevaisuus sitten on. Ja pohditaan arvoja, ei uskota mihinkään itsestäänselvyyksiin, ei uskota semmoiseen valmiiseen kuvaan, vaan mietitään, että jos tehdäänkin joku toinen päätös, mitä sitten tapahtuu. Eli se ei ole itsestäänselvä se tulevaisuus. Ja periaatteessa tämä koko tulevaisuuksien tutkimus, tämä on hirmuisen jännittävä ja mielenkiintoinen tieteenala, joka luottaa siihen, että kun me tehdään hyviä päätöksiä, niin sitten se lopulta se tulevaisuus, joka toteutuu, niin on meille kaikille hyvä. Kiitos.